mikäli pihapiirissä ne on oheisen tapaisia konkeloita, jotka ovat kaatumassa jalkakäytävälle nojaten toiseen puuhun ja useamman vuoden ajan. Nämä ovat pirullisia miinoja, jotka olisi syytä ottaa pois, esimerkiksi parkkialueelle kaatuva haapa. Tuleeko sitten kaupungille vai taloyhtiölle lasku? Nehän aina riidanalaisia ja turhaan riittää, kun sairaat ja konkeloon tai muuten väärään suuntaan kallellaan kaatumassa olevat puut. Ne pitäisi poistaa mahdollisimman pian. Ottakaa yhteyttä taloyhtiönne tai kuntanne asukkaana, ja jotta kunta tilaa talonmies puukaata ja paikalle ja hoitaa puun nurin ja tarvittaessa palasiksi lähimmälle, joka tarvitsee pikkusen takkapuuta tai makkarapuuta. Ei noista vanhoista haavoistakaan esimerkiksi juuri muuta tukku muutama osa, kun ne siinä vuoden kaksi on kuivannut, niin kelvollista puutavaraa polttopuuksi, jos eivät ole ihan höttöjä. Mutta näissä merkeissä pihapuiden, tienvarsipuiden kaadot, Tampere, Pirkanmaa, Nokia, Pirkkala, Lempälä, Ylöjärvi, Valkeakoski, Vesilahti, ihan miten vaan, käteisellä totta kai.